täällä 35 Kemin matkailu Oy:n takausanomus ympärivuotiseen Lumilinnaan. Arvo puheenjohtaja, valtuutetut, tuossa mielenkiintoinen esitys, minkä teit, ja lähinnä kiinnisti huomiota se sitten, että puhuit siitä, että täällä on turvallista tällä hetkellä Lapissa, mikä pitääkin paikkansa Keski-Eurooppaan verrattuna, niin siellä on tapahtunut paljon ikäviä asioita ja näin, ja meillä on turvallista matkailijoita, tulee nyt Aasiasta ja muualta, tulee tänne Lappiin, ja tietenkin sitten se, että ne mikään ei takaa, että näin niinkö jatkuu tulevaisuudessa, niin tässä on kuitenkin aika kohtuullisen iso tämä riski. Käytännössä, kun Kemin kaupunki omistaa tämä yhtiö 100% Kemin matkailu, ja tässä on kysymys nyt 9,5 miljoonasta arvion mukaan, ja arviothan yleensä tahtoo aina paisua ylöspäin, niin se, että onko tämä riski nyt tässä kohtuuton, koska tulevaisuutta ei pysty niin ennustamaan, että miten nämä matkailijat tulevaisuudessa käyttäytyy, niin tämmöinen kommentti vaan niin tässä vaiheessa, mutta hyvä asia, että otit sen esille.